works! Fuck yeah! Heti tulee jonne mukaan, kun mä vähän testaan. What are the odds, man? Tää herra jestas. Se toimii just eikä melkein niinku pitää. Ai että tuoda. Pakia. Pääsee tämän aloittamaan. Layoutista vähän sen tässä, mikäli tämä nyt on jonkinlainen infokatoteaseri. Mä tiedän. Jotain sellaista, pildataan sitä hypeä. Koska noin on aika paljon tyypit on ottanut ja kysellyt, että no, tuleeko Kingdom Hearts 2? Kyllä tulee. Pelataan alkuperäinen plekkari kakosen Kingdom Hearts 2. Paljon tuota niin. Helpompi, koska ne on yrittänyt tuossa ottaa ja vuorostaan tapellaan nyt plekkari kolmosportin tuon 2.5 HD remasterin kanssa. Ei sitä tuu mitään. Harmittaa sinällä. Mutta ei mitään, saa kuitenkin jonkun toimii, nimittäin tämä. Tämän saa toimimaan ja mä mietin, että no Facecamin haluaa tehdä sisällyttää, niin mä tein ihan erikseen jonkun oman layoutin. Tiedä sitten, että onko tuo layoutti minkälainen, mutta toi on mukaan ihan hyvää ja toimiva. Tällä ainakin nyt mennään, en tämän enempää ruvennut miettimään. Plus ehkä tuohon Facecamin alapuolelle. Silloin tällöin saattaa tulla jonkinlainen semmonen asia, jonka ehkä unohtanut mainita tätä pitää infoa tai vastaavaa, en tiedä. Mutta Kingdom Hearts 2 starttaa meikäläisen kanavalla tässä ihan kohta otan ja nauhoittelen tosiaan mahdollisimman paljon putkeen, että saa ihan oikeesti paljon tätä näkymään. Toi perhanan Rechain of Memories oli semmonen niin karmaiseva, että jumaliste, kun sitä ei sanoo toimimaan. Niin otetaan nyt vähän semmoista Kingdom Heartsiin paluuta tämän Kingdom Hearts 2 osalta. Jep. Suolaa haavoihin, ei, laastarihaavoihin, suolahaavoihin sekä kipiin. Otetaan semmonen tuota niin Kingdom Hearts-sarja sitten tästä, mikä otetaan ja kuvataan. Tämä on ainakin saa itse toimimaan, niin se ei ole siitäkin. Niin se on ihan hyvä, se on ihan hyvä. Tiedotuksena myöskin, että no joo, emulaattorin kautta, kun alkuperäistä pelaa tuossa DVD-portissa PC:n puolella, niin siellä välillä saattaa tulla semmoista hirmusta hurinaa. Että tuo kone rupeaa jo hurisemaan, koska se lataa jotain kutskineja tai vastaavia, niin ne on jo semmosia skinejä. Jos niitä pystyy, niin niitä editoi itse mahdollisimman paljon pois. Mutta mikäli jotakin ei pysty, jotain pientä jäätymistä saattaa ilmestyä, niin no sitten ilmestyy. Sille nyt ei voi mitään. Kaiken puolin muuten ainakin toimii ja nyt testailen vaan tässä ihan pikaisesti näköjään tuota Jesse headsetti. Pöytämikki. Mutta sitten varsinainen sarja, kun aloitetaan, niin siinä on äänet editoitu sillä, että on erikseen toi omat äänet nauhoitettu ja peliäänet nauhoitettu ja Facecamin nauhoitettu ja kaikki äänet nauhoitettu, niin sillä tavalla ei mitään probleema. Tulee ainakin ne äänet sitten tasapainoon paljon paremmin, koska no joo, tässä nyt ei todellakaan ole varmastikaan tasapainoissa, mikäli ne on, niin sehän olisi aika lailla ihme, mutta ei ne voi olla. Anyways, Kingdom Hearts 2, hype! Let's do this. Tää. Aloitella tuossa kohta puoli korkealla ja kovalla S-llä. Perkele. Pitää aloitella tässä kohta puoli. Olikohan vielä jotain? Ei vissinkään. Ei vissinkään mitään sen kummempaa. Hoippis hyvin. Aloitella. Oh yeah. Fucking hell, se toimii. Hieno.